17.5. Rovaniemi, Petäjävaara. Petäjävaara nimisiä paikkoja pohjoisessa on aika monia. Me ollaan täällä Kemijoen itäpuolella. Tässä kun on tää Kemijoen niin sanottu itäpuolen tie, joka menee Tervolaan, niin vähän ennen Tervolan rajaa kääntyy itään päin. Siellä on Petäjävaara ja ollaan täällä Petäjävaaran suunnalla semmoisilla paikoilla valtion maalla, missä en itse aikaisemmin ole ollut koskaan käynyt. Tutustutaan kalattomiin lampiin. En siis ole niinku valinnut nämä retkipaikat ihan kartan ja ilmakuvien perusteella, että on niinku päätellyt, että siellä varmaan voisi jotain mielenkiintoisia paikkaa löytyä. Tää on hyvin tällaista karua tää ympäristö, tällaista puolukkotyypin mäntykangasta. Toivottavasti meni edes lähelle oikein. En ole sillainen metsätyypittelijä, mutta ei olla kaukana mistään lehtomaista ympäristöistä. Sitten taas tässä lähistöllä on semmoinen kuin Savilampi. Se on suojelualue. Siinä on varsin hienoa lehtokasvillisuutta siinä saviojen varrella. Siinä on lähteisyyttä. Ja siinä ympäristössä on myös useita kalattomia lampia. Osa niistä on kausikuivia, osa niistä on pysyviä. Mä oon niitä joitakin vuosia sitten tutkinut. Ja siellä on varsin hienoa lajistoa. Mutta nämä paikat, missä just tänään käydään, niin nämä on nyt mulle sitten entuudestaan tuntemattomia. Ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Ja tätä kun katselin tuosta hieman ylempään, niin mä olin ihan varma, että tässä on hyttystoukkia ja tää on kausikuiva. Ja mulla oli toi haavi tuossa mukana. Ja otin tästä sitten vähän keräilin tuosta rannalta ja sitten kun mä kumosin ne tuohon astiaan ne näytteet, niin siellä näyttikin niinku tällaiselta. Eli ei ollut yhtään hyttystoukkaa, mutta siinä oli tosi paljon noita Cauporus-toukkia. Cauporus eli sulkahyttysen toukkia. Ja nyt en ihan mene niin kuin 100 varmaksi. Mä veikkaan, että se on Obscuripes-lajia, mikä on se meidän yleisin laji näissä kalattomislammissa, mutta se voi olla myös krystalliinusta, että se pitää sitten tarkistaa mikroskoopilla. Tää on sillä niin kuin hämmentävää, että tää näytti ihan, että on kausikuiva paikka, mutta jos tuossa on kerran noita toukkina talvehtivia lajeja, niin tässä täytyy olla silloin vettä. Niin kuin vapaa, tämä ei voi niin kuin jäätyä esimerkiksi ihan pohjaan asti. Muuten mun mielestä ainakaan Obscuripes ei missään nimessä selviäisi semmoisissa paikoissa. Mulla on näihin Petäjävaaran seudun maastoihin, se on eräänlainen viharakkaussuhde. Jos me Petäjävaara ymmärretään sellaisena laajana, mukaan lukien se Savilammen ympäristö siinä, niin nämä on semmosia tavallaan niin kuin hyvin hienoja paikkoja, ihan kivoja metsiäkin täältä löytyy paikkoja. Se pienvesien monimuotoisuus on ihan huomattava, mutta nämä on mulla on ollut jonkinlainen semmoinen tuuri ehkä tähän mennessä. Minä olen vielä katkonut nilkkoja täällä tai vähintään taittanut nilkkoja. Ne on hyvin kivisiä seutuja. Välillä on hyvinkin hankala kulkuisia. Ja nyt kun on tää ADHD-koira sitten vielä mukana, niin pitää olla erityisen tarkkana täällä. Minkä takia kalattomat lammet on mielenkiintoisia? No sen takia, että se on ihan oma luontotyyppinsä, vaikka sitä ei missään meillä virallisissa luokituksissa semmoiseksi ikään kuin huomioidakaan. Mutta kalattomissa lammissa on omintakeinen eliöstö,
jotka ei siis siedä kalojen predaatiota. Ja sitten osa niistä kalattomista lammista on kausikuivia, osa on pysyviä ja osa saattaa jäätyä pohjaan asti. Siellä on siis syviä, siellä on matalia paikkoja. Niissäkin on niinku reheviä kohteita, joissakin on mutapohja, joissakin on turvepohja, joissakin on kova pohja. Et se variaatio, mikä niistäkin löytyy, on sitten aika huomattava. No niin, tää vaikuttaa sitten ihan perinteiselle, lähestulkoon klassiselle hyttyslammikolle. Tää on selvästi kausikuiva, siis mä ennustan sen tästä jo rannalta. Sen näkee, että täytyy olla hyvin matala. Tässä ei nytkään ole varmaan 40-50 senttiä ihan maksimissaan vettä. Tuossa on metsäkasvillisuutta. Tää rahkasammalta on tuossa pohjalla. Tää hyvin todennäköisesti. Tää vesi pysyy tässä näin keväällä muutaman viikon ja loppukesällä se viimeistään se on sitten kuivana. Ja vaikka kesällä miten satais vettä, niin se vesi ei silloin kerry tämmöiseen paikkaan. No niin, joka tapauksessa niin siinä tuli vähän nähtyä erilaisia kalattomia lampia. Siinä oli pysyvä lampi, toki aika matala ja varmaan niin kuin sitä vettä ei hirveästi siinä voi talven aikana olla, mutta niiden toukkien perusteella päättelen, että se ei ihan pohjaan asti jäädy kuitenkaan. Ja sitten oli se hyttyslammikko, missä vesi seisoo vaan joitakin viikkoja ja loppukesällä viimeistään se on sitten täysin kuivana. Ja niistä hyttysten koosta voitiin päätellä, että ne on vielä hyvin pieniä toukkia, ensimmäisen tai toisen toukka-asteen elukoita. Ja se varsinainen hyttyskausi ei ole ihan lähelläkään vielä alkaa täällä Rovaniemen korkeudella.